No niin, eli terve taas kaikille YouTuben katsojille sinne ruutujen toiselle puolelle. Sen tänään tuli taas vähän RM:hän pakettia. Ja tässä paketissa on nyt niin mäntä, kaikkia koneen osia, kaikkia mahdollista mitä nyt tuonne koneeseen tulee. Ja uutta pientä hilpestä sun muuta. Mutta avataan tämä nyt, katsotaan mitä täällä on. Täältä näin vedetään tämä tuolta auki. Täältä. Mun puukkoni on kyllä erittäin huono tähän hommaan. Tämä on harvinaisen tylsä. Ja tietysti se optimaalisin tähän hommaan. Täältä näin kaikki nämä auki. Noin. Näkyykö sieltä vielä? Näkyy. Sitten tohon noin. Sieltä niin. Kuitteja. Joo. No niin, täällä on tosiaan alkuperäiset Suzukin vaihteiston rattaat. Täällä on nämä kaikki. Kyllä. Uudet, koska ne on aika paskas kunnossa nuo vanhat. Täällä on kans vissiin joku ratas. Vaihteistoratas, kyllä. Tämä oli näköisesti tämä just kakkosvaihteen ratas, mikä on pahimmas kunnossa. Elikkä mun täytyy näyttää teille. Täältä. Tuolta päästä. Tää on irti. Ja täällä näin. Kaikista pahimmas kunnossa oleva ratas. Siinä. Sieltä on pyörähtänyt nuo kaikki tartuntapinnat niin pahaksi, että tällä ei enää tee yhtään mitään, tällä voidaan tehdä näin. Vesilintua heittää, mutta tässä videossa emme heitä vesilintua sillä, koska todennäköisimmin me saamme eläinrääkkäyssyytteen asiasta, niin emme tee sitä tällä videolla. Tää lähemmäs. Täällä on alkuperäinen mäntäsarja. Mä ostin sen, koska tässä tuli kaikki mukana ja mä vähän enemmän luotan alkuperäisiin osiin kuin semmoisiin aftermarket partseihin. Uusi kytkin, tämä keskiö, napa, mikä nyt ikinä olikaan mennyt, en muista aivan tarkkaa nimeä, mutta tämä, koska mulla oli yksi tällainen sieltä poikki, niin uusi sellainen. Sitten, mikähän tää on? Nyt kyllä on tyhjä, mä en muista mikä tuo oli. Ei ku, tämä oli, joo, täällä on vaihteen siirtimet. Joo, tämä on se tanko, vaihteen siirtimen tanko, koska ne vaihteen siirtimetkin on aika huonossa kunnossa. Ja ne. Täällä on myös joku ratas, kyllä. Aivan uuden kartta. Ai Jeesus. Tekö hyvää tällainen. Täällä on konekunto. Täällä oli. Täällä on vaihderumpu, joo, koska mun vaihderumpukin on aika huonossa kunnossa. Kyllä. Ja täällä oli kans yksi vaihteiston siirtäjä. Se sinne. Täältä näin tosiaan. Kytkin tuo keskiö, mikä ikinä onkaan. Itse avataan tämä mäntäsettikin täältä. Katsotaan mitä täällä on. Mulla on teille vähän muutakin näytettävää. Mulla on RM-runka nämäkin maalattuna. Tää näyttää nekin teille vielä tossa. Kato, kun oli tiukas. Ei lähtenytkään. Nuo. Nyt lähti. Siellä on uusi männäntappia. Neulalaakeri. Aivan tuliterät originaalit. Männän rengas. Alkuperäinen aivan uusi. Ja totta kai alkuperäinen mäntä. Orkkislaatua. Mä en tosiaan takon mäntä ottanut, mä otin tämän ihan original männä. Täällä on tosiaan mulla on RM:n molemmat männät täällä. Täällä on Wöschneri, joka on ollut nyt lähiaikoina kiinni. Tämä on se, joka on toinen mäntäkö vai kolmas, kuinka monessa mäntä tässä on nyt menossa. Täällä oli ajettu noin 8 tuntia, tämä on paljon pahimmassa kunnossa, kun tämä ei ole ajettu enemmän. Tämä on vielä hyvässä kunnossa, tämä on kans varmaan alkuperäinen mäntä, tai sitten tämä on Viseko. Mitähän täällä lukoo? Ei, tämä on Proxy. Joo, tämä on Proxy. Tämä ei orkis, vaan tämä on Proxyn mäntä. Mutta on tämäkin aivan hyvässä kunnossa. Tämä on tosiaan alkuperäinen mäntä, koska mä en tiedä, mä ehkä luotan enemmän alkuperäisiin osiin vaan. Tosiaan täällä on vähän näitä tällaisia vaihteiston osia. Siellä myös. Siinä on nuorattaat. Siellä on kans vaihteiston ratasia. Olikohan niitä vielä muualla? Oli mulla täällä mun mielestä vielä 1, 2, 3. Neljäs on jossain. Tulokohan sitten jälkitoimituksella vai kuinka? Neljä niitä mun mielestä, eiku hetkinen. No neljä niitä piti olla. Kyllä. Mitäs on lukko? No joo. Kyllä. Vaihde liipputaan takaisin kasaan ja
tiputetaan, niin mä hilut tän. Se sieltä ja nuo. Näin. Tuonne pois sieltä. Joo, palataan ihan kohta. Mä näytän teille nuo rungot ja kaikki panostan ne tähän näin, niin palataan ihan kohta. Yes. No niin, ja nyt oltais tosiaan takaisin täällä pelikentillä. Siinä on tosiaan nyt mun runko ja takahäkki. Ne on nyt maalattu. Elikkä näistä nyt tuli tosiaan mustat, koska se keltainen väri, mikä nää, niin kuin mulla alunperin piti tulla tähän runkoon, mutta tämä piti alunperin olla keltainen. Mutta ne värit, mitkä mulle ehdotettiin, oli aivan hirveitä. Siis toinen oli semmonen, siis nyt mä sanon vähän tällä lailla, semmonen oikea haalia, kusen keltainen, aivan hirviä. Siis se oli niinku, mulla ei ole nyt tässä mitään niin vaalian keltaista, mutta siis aivan kamala. Toinen oli semmonen aivan jumalattoman tummakeltainen, semmonen mikä ei olisi yhtään sopinut. Susukin keltaista ei löytynyt mistään, rallikeltaista siellä ei löytynyt mistään, ei mitään tommosia niinku, ei mitään värikoodia löytynyt semmoista oikeaa, joka olisi voinut pulverimaalata, mitä niiden firmassa olisi maalattu. Ei löytynyt, mutta ei ne ollut mitenkään paha konkurssi, että tämä ja tämä, 0-20 euroa, pulverimaalaus, hiekkapuhallus tälle ja suodapuhallus tuolle. Mutta aivan hyvä pinta tuli, että musta, itse tykkään niinku sillä lailla, aivan hyvä, siis mä ärsytän tämä, kun tämä kamera ei oikein toimi. No, jotenkin saattaa nähdä. Täytyy olla muistaa, että ettei zoomia kauheasti rämpää, kun se ärsyttää ittiä käyvä jumalattomasti ja teitä kanssa. Mä uskon sen kyllä, että se ärsyttää. Just tämän oikein, ja nytkin mä siihen koskin. Mun ei saisi koskea tuohon. Mä en osaa olla koskematta siihen. Joo, mutta sellainen. Sitten tuolla on takahäkki. Se tulee aivan hyvä. Vielä multa niinku puuttuu sellaista, mitä niin änkkä. Mä en tiedä, mikä änkkä vielä. Ehdotelkaa kommenteissa, mikä änkkä tulisi, mikä olisi siisti. Mulla on nyt itellä vähän semmonen vettä skalvinin änkkä. Sitten VHM:n kansi, jos mä nyt sellaisen kehtaa nostaa. Mä en tiedä oikein, mitä mä teen sillä vielä. Koska en mä nyt tiedä, toisiko se sillä lailla, kun se teho toisi lisää, mutta toinen on valmiiksi semmonen. Mä haluan vähän koittaa kuitenkin, että minkä teho niin se on nyt noilla osilla. Ja sitten ostaa joskus VHM:ää vähän vertaalla. Että mä voin verrata tänne YouTubeen, että niinku, kuinka paljon VHM:llä tulee lisää tehoa, koska mä aion siis penkittää tämän. Hyvin todennäköisesti, että mä saan niinku kaikki, että kuinka paljon täällä on tehua niinku oikeasti, että mä nyt toivoisin yli 35 heppaa kuitenkin, että tästä lähtee. Tässä on nyt siis viilottu pytty, skalvinin putki, hiilikuitu läpätekko varmaan on bojöseenit, sitten se VHM, jos se nyt tulee. No se tulee, jos on tullaksensa. Mä en ole sitä sitten tiedä, mutta sellaista. Se oli tällainen RM video tällä kertaa. Seuraava video on sitten, että me laitetaan tähän näkökkiä osia kiinni. Kaikkia pientä hienoa. Sitten mä laitan katteisiin tarrat. Kaveri teettää vielä eri takakatteiden tarrat, koska mä haluan vähän oman näköiset takakatteen tarrat. Ja kaikkea muuta hienoa. Joo, mutta ei kai siinä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Katsellaan seuraavalla kerralla. Se olisi morjens.